Tässä nyt on tätä työn saatakaa kyllä. Kyllä sitten. Ei lähinnä nää nyt tässä selostaa, että mistä tässä on kyse. Eli tässä on tämmönen toinen tunneli, johon väliaikaisesti tässä kohdin tehty katkos. Ja tässä tämä taso on nyt semmosessa kuin 33, jos katsoo tota y-akselia. No, tää on niinku tää tunneli tässä. Eurotunneli, tää on muuten musta numero, mutta niitä jälkiluomuksia, niin kuitenkin niin eurotunneli kyseessä. Tää kulkee itä-länsisuuntaisesti ja on monta kymmentä kilometriä pitkä kai vissiin. Mutta tässä on siis tarkoitus se, että mahdollisimman sillä hyvin tähän tulisi yhdistettyä tämä toinen eurotunneli, jolloin nämä tässä sitten risteis. Tässä tämä toinen kulkee taas silleen pohjois-eteläsuuntaisesti. Tässä näin on tämä toinen, joka on tällä vähän irrallaan. Kyllä se tietty tänne päin jatkuu. Ja jatkuu niin kauan kuin vaan mahdollista. Saa nyt nähdä, että miten se niin kauan on. Tässäkin tulee sitä paitsi tää meri ja sitten täällä on kauhea määrä tästä avoimeksi kuivattua aluetta. Ja tässä on kauheat määrät tässä meren pohjassa vähän kaikkialla tätä hiekkaa. Sitten tässä on savea löytyy. Sitten on semmosia ikivanhoja vanhaan generoinnin mukaisia tunneleita täällä mahdollista bongailla. Kun tälle on ihan tyypillistä tälle Naamiokraftin kartalle se, että tässä on monen eri semmosen maailman versio, siis Minecraftin versio, niin aikalaisia generointeja syntynyt. Maailman keskustassa on luonnollisesti ne vanhimmat, jotka on jotain, mitähän on jotain, no beta 1 piste, ei ole 1,5 toista kautta ykkönen joku semmonen. On kai vanhin minkä tien varmuudella mikä on ollut tässä. Tässä nyt täytyy odotella vähän, että tätä aluetta tähän generoituu. Tässäkin on tää tunneli suoraan yläpuolella, tää yksi toinen. Siinä nyt sit sitä saa ootella. Kyllähän ehkä vähän tota tuossa kartoittajan pöytä. Paitsi että minulla olisi semmonen kyllä ollut, mutta no, eipä se nyt haittaa, vaikka tämmönen kartoittajan pöytä tänne tulee ylimääräinen.
Se voisit myöhemmin poistaakin. Sitten ne on. Tuohon. Ei kun toi. Onks oikeesti nää paperit, jotka. Joo, tää tekee sitten tommosen. Ja nyt vielä isomman kartan haluan kuitenkin tästä alueesta. Mutta se ei taida enää käy päänsä. No. Kyllähän tääkin tietysti on ihan hyvä jo. Sit kun se luo tähän tätä ympäristöä sitä mukaan kun tässä itse liikkuu. Jaha, täällä on soihtu jäänyt kellumaan tähän ilmaan. Olipa mielenkiintoinen ilmiö. Tääkin, kun tää on näin syvällä tää alue, mitä minä oon muokannut, niin tänne on kaikenlaisia limakuutioitakin tonne muodostunut. Paljon tässä on toki työn sarkaa silti. Että ei tässä niin kuin työt hetkessä lopu. Mietin vaan, että tulinko minä nyt sitten vahingossa tähän luonne semmosen liian iso jonkun pohjan tähän kohtaan, että piti alun perin tähän vaan vetää toi tunneli ja sitten niin se tonne noin stakata tohon missä se nyt on, niin ilmeisesti siinä oli joku semmonen, että ennen sitä niin sitten tähän teki tämmösen alueen. Kyllä otin tuota yönäköjuomaa. Tuolla on toi luolalukkispawneri. Täytyy nyt se neutralisoida. Niin, no lukit on tossa mitenkään ongelma enää, kun niitä ei generoidu. Mutta tää nyt näyttää tosiaan tältä tää. Tämä. Ja vähän noita putkeja. Kolme mobia vaan tapettu 30 blokin säteeltä. Ei se voi kyllä niin vähäiseksi jäädä. No nyt on jo parempi sentään. Tuossa piti vähän tässä kohtaa, missä tää laskettaa tähän, näin tähän, missä on tää raudalla luotu alue, niin sen tasalle, niin
piti tähän tämmöstä tämmöstä, että tää laskettais tarkoituksella tää tunneli. Niin siinä sitten pystyy niinku paremmin tätä käsittelemään tätä sitten. Mutta se nyt näkee sitten, että mitä tähän kaikkeen niinku yleensä tulee. Tietysti mitä ei ole vielä niin lukkoon lyöty, että mä veikkaan, että tästä nyt lähtee etelään yksi semmonen tunneli lisää. Toi mikä menee tällä itä-länsi suuntaisesti, niin siinä on mitähän siinä oli, no tossa on 6 raiketta. Mutta tässä taas on 4 raiketta. Tässä seuraa mikä tästä lähtis menee tonne. Ei olisi se mikä on, siinä on se nykyinen. Vaan se pitäisi olla se vähän erilaisempi. Eli tästä semmonen hieman paranneltu versio. Tätä vastaavaa. Tietysti minä voisin tätäkin tästä poistaa. Sitten jos se menee niin kuin sille, että se menee tästä kohi, mistä tää on ennen mennyt, niin kyllähän tää voi tähän jää tämmöiseksi hylkytunniksi tai sanotaan vaikka hylätyksi tunniksi, joka on varsinaisessa käytössä. Sitten kunhan nyt pääsee tänne. Tuollakin sieniä ton sodan alla oli näköjään. Onko tässä jo tarkoituksena laittaa joku tietty symmetrinen juttu tähän? Mä nyt ite en muista. On toikin kasto oli maa pötikkä tossa. Ja toi jättiläsmäinen, niin no, täältä se niinku menee. Tämä ainakin. Tossa se menee ihan noin. Joo. Ja tästä kun katsoo, niin 24 metriä se on tuohon nurkkaukseen asti yhteensä tuosta tunneliin reunamalta. Asia harvinaisen selvä. Käytännössä se merkkaa samalla sitä, että tällä niin ei ole mitään. Mitään semmoista. Noin. Ja se on sitten nyt poistettu. Tämä laki on kyllä aika järkyttävä välillä. Aika useinkin jopa. Varsinkin kun pitäisi
hommia tehdä, niin se taas sit ottaa sujuakseen. Tässä on niin paljon tätä avointa aluetta, että se aiheuttaa tota lagisuutta niin paljon. Kato nyt länteen, joten tuonne itään päin tätä pitäisi. Stack. A2 ja East. Niin no joo, toihan on ihan semmonen kätevä. Sitten jos tähän tulisi sillä, että tähän risteymäalueeseen tulisi joku semmonen kauppa tai joku vastaava. Tai joku ravintola vaikka. Se on ehkä jännä idea toteuttaa semmonen. Tuohon noin set iron block. No niin, se on valmis. Siis toi seinämä tosta kohdi. Tosi vielä täyttävät, mutta siitä, että miten se tästä, mutta ei tää nyt semmonen kauhean suurikaan tarvitse olla. Tietysti jos tekee niin, että jättää tohon semmoista vielä tota tasannetta. Ja tästä kohtaa, tästä. Lähtee menee tänne. Elikkä mihkään sen sillo. No ainakin toho. Olisiko se tässä kohtaa se. Katsotaanpa. Jaha. Expand. Siinä voi olla joko pelkkä U-kirjain tai sit kirjoittaa sana up tohon perään. Kummatkin on käypiä. No joo, tää oli 20 metriä korkea. Ja liittyen noihin metreihin, niin jotain on katsellut semmoista, että yksi tämmönen blokki olisi joka sivulta niin 1 metrin levyinen. Siihen se homma niin kuin perustuu. No niin, nyt tässä alkaa tää rautatieasema, tää merealainen, niin tähän muodostuu. Mutta minä olen suunnitellut tähän semmoista, että tässä on semmonen lasinen katto, mistä näkyy suoraan tonne valtamerelle päin sitten. Se on sikäli kyllä ihan kiva. Idea minun mielestä. Tuo ärsyttävää tää laki.
Ja sille tietenkään itekään maha mitään, mutta tuossa on tuo laki tommossa, että se on välillä hyvinkin tympäsevää. Set glass. Nyt ei mennyt ihan niin kuin oli tarkoitus. Sitten tässä tuli yksi toinenkin semmonen. Kumottu yksi saatavilla oleva muokkaus, joo. Elikkä tähän siis näin. Tämä pitää olla myös hyvin kootoke, että tähän voi rakentaa semmosia tunneliyhteyksiä enempikin. Ja kenties vetää niitä tähän. Replace air glass. Nyt se alkais olla jo vähän parempi. Sitten kun se on aika lailla tossa merenpohja tossa tasolla, ehkä hieman ylempänä, niin tästä sitten olisi tarkoitus, että toi tää näin tää lasijuttu niin näkyis tonne valtamerelle. Yksi olisi semmonen kiva semmonen yksi juttu. Se olisi joka kohdasta niin 3 metriä leveä. Elikkä tossa olisi se. Sitten muu. No niin, tää alkaa kyllä vähitellen hahmottuu. Tämmönen semikupolimainen tässä nyt tulee kuitenkin. Sitten on toisto. Ihan hyvin tää kyllä sujuu. Eikä senkään nyt taatte olla tämän koko viritelmän niin mitenkään täysin symmetrinen, kunhan se on kohdillaan. Tässä semmonen miellyttää. Osa aika paljon nyt siinä. Sitten vielä on tässä tilaa. Yhden kerran voisi vielä tähän laittaa ja sitten saa piisata. Eli tää on korkeimmillaan tää lasikatto tulisi olemaan semmosessa
lukemassa Q58 aine. Joo. Lasikatto saa olla toistaiseksi niin rauhassa. Toivottavasti tässä nyt vähenee tää lagisuus hieman. Tietysti voisi ihan huumorivi... Ups. Pitikin huitasta kädellä tota mikrofonia, niin tietysti voisi tähän sitten ihan myöhemmin niin huumorin mielessä niin johonkin tonne nurkkaan niin pistää semmoset miesten ja naisten kusiputkat. Visrungeons. No, niille on niin kauhea kiire. Tässä on sit sähköraiteet tulee olemaan. Nehän on tosi pitkät. Tässä kohdassa tää tosi jakautuu sitten. Mitenkään tää. Tää jakautuu silleen länsi ja ete, länsi ja itä, itä niin osin tää yksi ja sama, joka tässä menee. Eli sen pitää olla tossa yhteydessä sitten, kun se risteet on toisen kanssa, mut se siinä on sillä, että niitä oltaan niitten liittymien vähän eri tasolla. Se on sitten parempi silleen. Ainakin minusta. Tässä nyt sitten täytyy tää alue sitä paitsi muuten suojata. No joo, mutta tässä tää alkaa ole, alkaa näyttää valmiilta ja jotenkin katselin, että tässä tuo lasikatto myös hieman aiheuttaa tosta lievästi optista illuusiota. Tästä voi jatkaa sit myöhemmin. Tältä eräs olisi morjens. Täytyy vissiin suojata noi tunnelit, mitä tossa nyt on tehtynä tähän asti.